No niin. Arkkuja pitäisi tuolta löytyä. Etsimään. Nyt. Seikkailemaan tuonne eräälle alueelle. Siellä pitäisi löytää arkkuja. Valtavasti arkkuja. Seikkaillaan sinne. Sitä on monta arkkuu, se toki löytyy. Siinä on yksi. Lisää. Käydään etsimässä täältä päin. Tuosta saadaan haulikko. Lisää haulikon panoksia. Täältä on haettu sitten yksi. Vastaanottaa pilata. Saatiin nyt ainakin jotain sitten. Aikaisiksi. Pari arkkuu se tuli. Pari arkkuu tuli.
Kyllä. Viisi jäi vielä etsimättä. Pitäisi saman tien seuraava kierros. Mennään samaan paikkaan. Samaan paikkaan. Arkun etsitään. Vitsi, tonne kun nyt sit pitäis mennä. El número 1. No sé, el negrito es. A mí me gusta caer en las orillas del río. Ayer me eché y ahora por qué no largo. Tan mal, hola. todo bien en la cocina. Ay, sí. Fernando. Lo saques, sí. ¡Idiote! Pónganle a los perros. Hey!
Juoksi jalkaa, juoksi jalkaa, juoksi, juoksi, juoksi. Katsotaas, nyt kuinka lujaa tässä pääsee. Alois väärällä puolella ollaan. Väärällä puolella ollaan. Otan sen rajan kiinni tästä vaan. No niin, en ehtinyt. Huono homma, huono homma. Olis pitänyt lähteä ajoissa juokseen. Ei taida. Siellä oli arkkuja niin kovasti. 3 vai 4 me nyt sain. Ainakin 3. Ei vielä voi jatkaa. Tarkistetaan monta arkkuu jäi ottaa. Sieltä tuli tollanen. Juu. Hei, mä sain ne kaikki. Yes, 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 yes. Sain kaikki.